Moro. Tänään hei tehdään tällaista siistiä kanaa, tai paremminkin sanottuna kanahamppari, joka tehdään tämmösiin potato rollseihin. En ole tämmösiä koskaan ennen maistanut, mutta näyttää erittäin hauskoilta. Ja nyt kun tehdään tämmöstä rapeaa kanaa, niin totta kai käytetään kanan paistileikkeitä. Ne on parhaita tähän. Voi myös käyttää filettä tai rintaa, mutta ehkä toi paistileike on kaikista mehukkaan, koska se on aika tämmönen rasvainen pala. Sitten tullaan tekemään itse tehty hot wings majoneesi. Eli tehdään ihan normaalista kananmunasta ja öljystä majo. Ja siihen laitetaan flavoriksi tämmöstä Red Hottia wingsikastiketta. Ja totta kai kun kysymys on kanahampurilaisesta, niin meidän on tehtävä itse pikkelöityjä kurkkuja. Jotenka nyt leikataan ihan ensimmäisenä kurkkuja viipaleiksi. Näin. Sitten astiaan vähän sokeria. Halutaan pieni makeus tohon. Mä heitän tänne nyt kuumaa vettä perään ihan pikkasen. Ihan vaan siitä syystä, että toi sokeri sulaa paljon paremmin tämmöseen kuumaan veteen. Sitten mä heitän tonne väkiviinaetikkaa, kylmää sellaista. Ihan vaan siitä syystä, ettei noin meidän kurkut sitten kehity tossa vedessä. Sitten vähän mausteita ineen. Elikkä tosta tommosta peperoncinoa, vähän chiliä, ehdottomasti suolaa. Pistää vähän sipulijauhetta, pieni luraus valkosipulijauhetta. Voit myös käyttää toki ihan tuoreita aineksia, mutta mä nyt käytän näitä jauheita tänään. Sitten ihan pikkasen valkopippuria, ei paljon. Ja ripaus MSG:tä. No nyt kun sitä on tässä, niin mustapippuria kanssa. Sitten sekoitellaan. Ja kurkut ineen. Sitten tökitään nämä kaikki kurkut tonne nesteen alapuolelle. Noin, kansi kiinni. Tää menee ulos pakkaseen tai sitten jääkaappiin. Ei mene kuin pari minuuttia tän teossa, herkullisia kurkkuja tulossa. No niin, ja sitten voidaan siirtyä tähän lihaan. Vaikkakin kanan paisti leike on aika tällaista mureeta jo itsessään ja hyvää pehmeitä lihaa, niin siitä saa entistä mureampaa, kun tekee pieniä trikkejä. Ja yksi näistä pienistä trikeistä on käyttää ruokasoodaa. Tämä nyt on nimellä Bicarbonate of Soda, mutta ruokasoodan nimellä löydät normaalista ruokakaupasta. Täysin samaa kamaa. Eli otat tämmönen astia vettä. Mulla nyt on tuossa 0,5 litraa, mikä on aika hevisti, mutta tänne semmonen, olisiko ruokalusikka ruokasoodaa. Se auttaa jo aika lailla. Sitten mä heitän tänne samalla näitä mausteita. Ihan vähän MSG:tä, mustapippuria, suolaa, joka ainoana näistä mausteista tulee vähän imeytyä tuohon lihaan. Sipulijauhetta ja valkosipulijauhetta. Ei ole siis pakko heittää näitä muita mausteita tänne, jos et halua, mutta mä nyt näen, että niistä osa jää kuitenkin tuohon lihaan asti, kun ne valmistellaan, niin kyllä ne antaa jotain makua. Nyt sekoitellaan tää ja heitellään tonne kanan sekaan. Näin. Ja nytten annetaan näiden marinoitua täällä oikeastaan niin kauan kuin itse haluat. Mulla nyt on tässä semmonen tunnin breikki tulossa muista syistä, niin mä annan olla noin tunnin ja sitten jatketaan. Ja nyt tämän pienen breikin aikana voi nauttia vaikka tämmösen Dejan Brett Pale oluen. Nää on hyvin jänniä oluita, nää Dejan erikoisemmat. Elikkä Brettaa käytetty tässä eksperimentissä, ja mä oon jonkun näistä brettaaluista heiltä juonut aikaisemmin, mutta tätä en muistaakseni ole maistanut. Bretta tuoksuu todella, todella brettainen. Todella, todella raikas. Kyllä tän kanssa jaksaa tunnin venailla hyviä kanoja. Sitten tehdään muuten hot wings majoneesi. Oletteko kuullut ikinä semmosesta? Ja näin siinä tunti vierähti rattoisasti Deijaa nautiskellessa. Nyt tehdään majoneesi. Elikkä tarvitaan yksi kananmuna, joka rikotaan tänne meidän astiaan. Voit käyttää kokonaisen kananmunan tai sitten pelkän keltuaisen, jos näin haluat, mutta itse käytän kokonaisen kananmunan. Heitään sinne mukaan rypsiöljyä. Semmonen ehkä pari desiä. En nyt oikein tiedä tarkkaa, ei se on niin tarkkaa. Tosta noin, kokeillaan minkälaista tulee tolla. Sitten hot wings kastiketta, come on. Muutama ruokalusikka. Noin ikään.
ehkä pari ruokalusikkaa. Kyllä, kovaa kamaa. Frank'sin Red Hot. Todella hyvä kastike. Sitten otetaan vielä Dijon sinappia. Semmonen yksi teelusikka. Antaa ihan hyvää makua tähän kastikkeeseen. Näin. Mä heitän ihan vähän suolaa ineen, vaikka toi kastike Wings-kastike on jo aika suolasta. En laita sitruunaa, koska toi on aika etikkaista myös toi Wings-kastike, jotenka tässä pitäisi olla kaikki. Sitten vaan blendaillaan tää majoneesiksi. Ja niinku näkyy, toi öljy on tossa pinnalla nytte, niin ei muuta kuin blendaillaan tää majoneesiksi, sen pitäisi hienosti sekoittua sinne. Jahas, mitään ei tapahdu. Virta puuttuu. Näin, majoneesi on valmis. Tarkastetaan koostumus ja maku. Koostumus, aivan mahtava. Maku. Hot wings majo. On muuten hyvä. Todella hyvä. Kokeilkaapa tehdä kotona. Ja tässä vielä selviää ehkä paremmin tää itse koostumus tällä majolla. Aivan fantastista. Juuri niin kuin majoneesiin kuuluukin olla. Ja nyt laitetaan tää erilliseen astiaan. Ja voidaan olla hyvin ylpeitä meidän saavutuksista. Sitten siirrytään kanan kimppuun. Yes, eli lähdetään tekemään. Ihan ensimmäisenä liekki päälle. Mulla on tässä astiassa, wokkipannussa, rypsiöljyä. Nyt meni valotkin pois täältä. Valot saapu takas. Ja lämmitellään tää rypsiöljy semmoseen noin 180 asteeseen saman tein. Mulla on tässä mittari, jolla pystyy sitä helposti mittaamaan. Sitten samaan aikaan aletaan valmistelemaan meidän jauho sekä kananmuna leivitysasemaa. Eli täältä ihan ensimmäisenä otetaan meidän kananmuna. Se siihen toiseen astiaan ihan normi vehnäjauhoa. Noin. Tänne vehnäjauhon sekaan muutamia mausteita. Vähän taas valkosipulijauhetta, MSG:tä, musta pippuria. Sitten sekoitellaan kananmuna. Heitetään ihan vähän tästä kananmunasta tänne jauhoseokseen. Saadaan sellaisia mukavia kokkareita, jotka tuo vähän tekstuuria enemmän siihen viimeisempään kanaan sitten. Sekoitetaan tää hyvin. Näin. Täällä on kova vauhti päällä. Vähän yli 100 astetta pian. Täältä otetaan meidän kanat. Voidaan heittää suoraan tästä tänne kananmunaseokseen. Ja mä teen nyt kaksi kerrallaan. Eli tänne vaan kunnolla kananmunaa ja sitten dippaillaan. Sitten jauho. Sitten kun on täällä jauhossa, niin puristellaan tää jauhoa sillä ihan raakasti tähän kanan pintaan kiinni. Ja uusi kierros kananmunassa. Ja sitten taas jauhoihin. Ja sit puristellaan taas niin perkeleesti. Tää auttaa siinä lopputekstuurissa, kun on sellaisia kovempia kohtia tossa. Noin, ensimmäinen valmis. Sitten toinen. Toinenkin valmis. Ja nyt katsotaan öljyn lämpötila ja sitten pestään kädet. Näin, ja öljyn lämpötila yli 200 astetta. Ei ihan niin kuumaa tarvita, eli odotellaan hetki, että saadaan sitä pikkasen alemmas ja sitten heitään kanat ineen. Jes, eli ajatus oli, että saadaan noin 180 toi kana tonne sisään, niin sitten se laskeutuu noin 165 tai jotain. Nyt siellä on 200, mä heitän kanat ineen ja sitten katsotaan mihin se tasantuu, mutta noin 165, missä tullaan paistaa toi kana. Eli tästä vaan yksi kerrallaan varovasti öljyyn. Hyvin tirisee ja sitten vähän tutkiskellaan tätä lämpötilaa tässä. Heti tipahti 188, vähän lisää höökiä, 175. Jos se on liian kuuma, niin sitten tämä meidän leivitys palaa, sitä me ei tietenkään haluta. Jos se on liian kylmä, niin sitten siitä ei tule rapea. 175. Annetaan olla hetki tossa. Nyt ollaan about 166 ja nää tällaista nyt ei hirveen montaa minuuttia per puoli tarvii, eli kohta sitten käännetään. Taas täältä lähti toi valo pois. Vetelee vissiin viimeisiä. Käännetään tässä välissä. Sitten kun vaikuttaa siltä, että kanat on saanut tarpeeksi, niin otetaan ne tällaiselle räkille.
pistää saman tien vähän suolaa pintaan. Ja kuunnelkaa Fresh from the Press. Rapeeta. Sitten pieni kikka, eli täältä tätä kuumaa öljyä astiaan. Sinne mukaan Hot Wings -kastiketta. Sekoitus. Hot Wings -öljyä. Nopea dippaus. Siinä meidän Hot Wings -rapea kana. Nyt rakentaa burgeri. Siihen me tullaan tarvitsemaan vähän jäävuorisalaattia. Uloimmat kerrokset veks. Tosta vaan. Pieneksi. Siitä pikkelöityjä kurkkuja. Majoneesi. Potato roll. Nää ehkä, tää tarvikkaan leikata. Nää on ehkä vähän pienehköjä noilla meidän kanoille, mutta ei se haittaa. Vaatii tää vähän apua kuitenkin. Jos mulla on sattu sulle pannu tässä, niin totta kai pinta tähän, mutta tuo nyt täynnä öljyä, niin en jaksa alkaa siihen. Mä heitän suoraan majoneesia molemmille puolille alle. Salaattia siihen väliin. Meidän Hot Wings -kana. Siihen päälle ongitaan vähän näitä pikkelöityjä kurkkuja. Maistetaanpas näitä. Aika stydi chili tuli, mutta hyvä. Sitten ei muuta kuin kansi päälle ja check this out. Sori, mutta tää nyt ehdottomasti vaatii vielä oluen. Tämmönen Coolheadin Candy Sour. Musta tuntuu, että toimii tällaisen kanssa aika kivasti. Vähän tämmönen kirpsakka ja raikas. Hyvä olut. Siitä lähtee ensimmäinen maistiainen. Tää on paras kanahamppari, mitä mä oon ikinä syönyt. Ihan sairaan hyvä. Ja siis tää kana todella rapeeta. Pehmeetä. Hyvä makune. Hyvä suola. Super juicy. Wow. Okei, pari sanaa tästä hampurilaisesta. Vaikka tää olikin Hot Wings -burgeri, niin tällä kertaa toi Hot Wings -kastikkeen maku ei tuu sieltä sillä lailla överisti esille. Eli jos et sä tykkää niistä etikkaista Hot Wings -kastikkeista, niin sä voit silti digata tästä burgerista, koska se etikkaisuus ei tuu mitenkään häiritsevästi sieltä. Erittäin raikkaita makuja, todella rikkaita makuja. Kana oli todella pehmeetä ja siihen auttaa taatusti tää niin sanottu velvetointiprosessi, mitä kiinalaisetkin käyttää lihojen mureuttamiseen. Majoneesi. Aivan törkeä hyvää kamaa, kannattaa maistaa. Näistä baneista mulla nyt ei hirveästi ole mitään sanottavaa. Se ei oikein tossa rytäkässä niin sanotusti erottunut joukosta, mutta ihan hyvä makuusia. Kyllä mä silti enemmän dikkaan niistä omaa tekemistä Hokkaiden maitoleipä brioche pullista, mutta ihan hyviä noikin. Ei mitenkään sairaan suuritoinen tehdä. Se on mukava, kun tekee itse kaikista erilaista raaka-aineista, niin sitten voi vähän kikkailla niiden makujen kanssa. Taatusti vähän semmonen yllättävä juttu vaikka vieraalle tarjottavaksi. Ja tässä tuli todella hyvin esille se, että tämmönen safka sopisi vaikka jonnekin pienpanimon keittiön tehtäväksi, koska todella mielellään imailee sitten jotain käsityöläisbissejä tässä sivussa. Mutta kiitos erittäin paljon, jos katsoit tänne asti. Pysykäähän kuule kaikki terveenä ja saa seuraavat jaksot ja seuraavat seikkailut, kun odottaa. Adios. Joo. Ei jäänyt mitään syötävää tähän loppuun, mutta tää oli herkkupala. Todella, todella hyvä kanahamppari. Arvosanaks tälle nyt napsahtaa semmonen 22,5/5.